Böö ja hyvää huomenta täältä Vierumäen Neste My uusiutuvan latauksen latausasemalta. Ja meillähän on täällä kaksi samanlaista Mercedes CLA:ta tai ei ihan samanlaista sedani Shooting Brake eli farmari. Ja sitten meillä on täällä herra Koivuniemi, Seppo Koivuniemi. Mikäs täällä on nyt jutun nimi? Miksi me ollaan täällä aamulla, lauantai-aamuna kello 6? Yritetään 24 tunnin Suomen ennätystä sähköautolla. Ja paljon se nyt sitten on se yritys? Paljon meidän pitäisi ylittää? No tavoite on joku 2500 kilometriä, että saataisiin vähän enempi kuin tekniikan maailma. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Jos sä haluat pestä edullisesti autoa, niin kannattaa mennä sitten Neste Easy Washiin. Täältä saa kuukausi hinnoittelulla pesuja ja uudet asiakkaat saa nyt vielä 50% alennuksen koodilla BOO50, BOOO 50. Käy ihmeessä käyttää se. Saat 2 kuukautta yhden hinnalla. Ja muillekin vanhoille asiakkaille niin 2 normaalihintaisen pesuhinnalla voit pestä kuukauden ajan niin monta kertaa kuin haluat. Käytä koodia BOO50. Niin eli tekniikan maailman päihittäminen on nyt tässä tavoitteena. No niin. Kyllä me yritämme, mutta sittenpä näkee. Niin, ainakin meillä on aika hyvät kelit nyt Kyllä, ei kelissä ole nyt vikaa. Että on tulossa aika helle päivä ja katsotaan säkkiä vielä tuosta, miltä se sää näyttää. No niinhän tähän näyttää, että ihan on pilvetön, tai siis puolipilvistä tänne näyttää, mutta 2.7 voi olla tuolla kello 17. Siitä se sitten tietysti alkaa laskea. Mitkäs tässä on niinku säännöt? Ei ylinopeutta. Ei ylinopeutta. Niin, eli todellinen nopeus pyritään pitämään joku 2-3 yli, mitä mittari näyttää. Ja meillä on tuossa rally tripmeter, niin siitä näkee keskinopeuden ja hetkellisen nopeuden ja kelloajat. Ja tää ottaa GPS:lle. Niin, se ottaa GPS:stä. Se on mulla se maksullinen versio, niin se on vähän parempi. Ja sulla on kohta akku täynnä täällä. Joo, 9,2 ja Paljonko on rengaspaineet? nyt näytti 3,25 näytti nyt matkalla. Joo. Ja muistaakseni tekniikan maailmalla oli vähän enempikin, mutta minä ajattelin, että jos lämpötila nousee vielä, niin ei mene liian korkeaksi. Joo. Ja onks nää tää auto on ihan sama kuin tekniikan maailmallakin oli? Ainoastaan tässä on eri vanteet ja kumeet, että Mikäs tää nyt oli? Michelin E-Primacy 2. 22550 R17 on takana ja ESA on 20555 R17. Eli nää on niinku ihan tehdasaseteiset. Niin, nää on ihan vakiovanteet ja vakiorenkaat. Ja sinällään tässä ei ole mitään tuunauksia tai ei ole mitään. virityksiä. Ei. Tää ainoastaan, jos tuunaus, niin painoa lisää. Eli tässä on vetokoukku. Aha, okei. Joo. Eli no on pattia mukana. Niin, Ja se on siellä yöpymisvälineet. Eli tässä niin, vetokoukku, että voi tarvittaessa voi hinata vielä jotain jostain. Niin sen takia Sepolla on tuolla patja, koska ei nyt yksi mies voi 24 tuntia ajaa putkeen, niin Seppo sit värväs mut tähän vähän niin kuin apukuskiksi. Niin mä ajan 1 vuoron. Eli mä ajan sit jossain illalla, sillä alkaa varmaan joskus 8-12 lauantai-iltana se. Joo, sehän elää, mutta Niin, se elää sitten. Niin. Ja sit Seppo pääsee sitten tonne Shooting Brakeen nukkumaan siksi aikaa. On sitten vielä loppustinttisiä aamuyö. Mitäs sitten jos tulee kova liikenneruuhka vaikka, niin mitäs siinä sitten? Ei, se vaan pitää hyväksyä. Niin. Ilman stressiä tämä pitää, että jos on liikennettä, niin sille ei voi mitään. Että on varmaan päivällä semmoisia aikoja, että ei voi ajaa sallittua nopeutta. Joo. Mutta se on elämää ja niin se oli tekniikan maailmallakin. Niin. Mikäs se reitti sitten on? No tästä Vierumäen matkakeitalta lähtää ja mä ajan Porvoon motarille ja Porvoon motaria pitkin ajaa ees takas. Minkä takia just Porvoon motaria? No mä ajattelin, että se on tasainen se reitti ja ensin ajateltiin, että sieltä olisi lähtökin samasta paikasta kuin tekniikan maailmalla, mutta nyt on niinku parempi, kun sulla on mökiltä lyhyempi matka tänne. Käytännön syistä. Niin, käytännön syistä. Ja ei sillä
mitään merkitystä, että tänne on ylämäki, mutta kun täältä lähtään, niin on alamäki. Että lähtö ja maali on samalla korkeudella, niin ei ole sitä vähän niin kuin harmaata aluetta, että lähtäisi korkealta ja tultaisi matalalle. Että minusta tekniikan maailma teki sillä lailla oikein, että lähtö ja maali on sama ja sitten justiin, että ei ylinopeutta. Koska se olisi helppo ajaa 140 mittarin mukaan ja poliisit tulisi vastaan, niin ei mitään, koska käytännössä motarilla näin on. Silloinhan tulisi todella hyvin kilometrejä, mutta se on epäreilua. Joo. Onko muita sääntöjä vielä? Ei oikeastaan. Ei siinä ole, että ei ylinopeutta ja ajaa liikennesääntöjen mukaan. Että mites asetukset sitten autossa, onko ne vapaat, että niin lämmityslaitteet, muut ilmastoinnit ja semmoset? No ilmastointi todennäköisesti minulla ei laitetaan ekoasetus päälle. No se ei nyt mene sen takia kun on lataus. Eli ekoasetus päälle ja entäs lämpötilat, mitä sä oot? No mä oon laittanut ilman ilmastointia kylmälle. Et tuuletus saa olla, mutta ei tuuletus ja tasa on tosi tehokas ja tulee kylmä. Mut sitten, että jos on niin kuuma, niin mä laitan ilmastoon, niin ei se niin paljon kuluta. Mutta se, että niin yöllä tai illalla, jos sä ajat, niin todennäköisesti jos laittaa, niin monesti laitan puhaltimen niin keskisuuttimista, niin tulee tosi viileää, vaikka olisi joku 20kin, että lämpötila. No sitten, varmaan sä voit antaa mulle vielä, kun mä lähden, niin vielä vähän tarkempia ajo-ohjeet, niin kuin mitä sitten, jos on ajamisessa jotain muuta, mutta vakionopeussäätimellä vissiin mennään. Joo, ja meillä on ajoavustin. Ajoavustin. Niin, eli tässä on lisävarusteena ajoavustin, niin kaikki pidetään päällä ja tuulilasinäyttökin, vaikka ne kuluttaa vähän energiaa, että pienemmällä kulutuksella menisi ilman avustimia, mutta ei tämä niin vakavaa ole. Ja sitten kun ajetaan paljon, niin se on mukavampaa ajaa, että on apuvoimia. Eli ei pitäisi olla kärsimystä myöskään tämä ajan? Ei, koska jos viikonlopuksi laittaa tahallaan hirveää kärsimystä, niin ei siinäkään ole järki, että ehkä nautinnon kautta mennään. Niin. Mutta sähän oot niinku varmaan Suomen paras taloudellisuusajaja, vaikka et itse tietysti myönnäkään sitä, mutta mitkä sulla on niinku pisin lenkki, minkä sä oot ajanut tällä autolla pysähtymättä? Oot sä kokeillut vielä? Tällä autolla on ajanut yli 400 kilometriä pysähtymättä, eli mä kävin huvikseen kokeileen. Että hieman yli 400 pysähtymättä. Mites Teslalla? Sulla on Model S Teslakin, niin sillähän sä oot tehnyt Joo, mä oon ajanut tänä vuonna niin pysähtymättä ajanut varmaan yhtenä talvena Teslalla niin 628 kilometriä. Se oli niinku ilman pysähtymistä ja tammikuussa. Okei. Mut sitten jos pysähtymisen kanssa, niin onhan se, kun oli se supertouri, niin siinähän piti käydä joka laturilla pysähtymässä, niin sehän on pitkä lenkki. Joo. Mitäs muita taloudellisuusajon merittejä? Eikö sulla ole periaatteessa vähän niin kuin Suomen mestaruus monet tai se on niin kuin Autoliiton se Ekoran, onko 5 vuotena peräkkäin on. Ja tänä vuonna on jaetulla ykköspaikalla, mutta tänä vuonna on kova kilpailu, että voi tulla kakkossia, mutta 5 vuotta on pärjännyt hyvin. Ja onko se Seat Millä vai onko se myös tällä? Tällä on yksi kilpailu Seat Millä ja Teslalla, eli 2 ensimmäistä vuotta Teslalla ja 3 Seatilla. Ja nyt tänä vuonna on 2 kilpailua Seatilla ja sitten tällä on 1 kilpailu. Nyt on vielä vartti aikaa ja meillä on vielä muutama prosentti puuttuu akun latauksesta. Katsotaan vähän millainen käyrä muuten on tullut täältä. Kurkataan säkkiä. Nyt tulee enää 20 kilowattia. Sieltä se lähti yli 200, mutta siellä oli, mitä siellä oli, 30 pinnaa akkua sillä. Mitäs toi näyttää toi shooting breakki? No tääkin kyllä imee aika vauhilla, että kaapeli on aika lämmin. Tää lähti melkein 300 kilowattista. Ja nyt mennään 100 vielä. Aika hyvin menee kyllä. Niin nyt on 4 minuuttia H-hetkeä ja täällä vielä tulee, aika hitaasti tulee, tää vissiin balansoi tätä
akkuun nämä viimeiset prosentit. Et voi olla, että ei nyt ihan 100 päästä sit matkaa, mutta se ei varmaan tässä kokonaisuudessa ole kovin merkittävä. Tätä puhelin, niin mä saan latauksen pois. Aivan. Eli tässähän on se plugin, eli ei tarvitse kortteja, eli tässä on se nesteen. Niin, plug and charge. Niin, joo. niin, kyllä. Se on kyllä kätevä. Tossa oli kans tossa shooting breakissä, niin sen kun vaan tökkäs kiinni, niin se lähti. Toi on muuten 97 jo. Se on ottanut kiinni. Joo. Tämäkin voi olla, että kun lähtee ajamaan, se nostaa 100. Aivan. Sekin voi olla, kun tällä ei ole ladattu. Näytäs vielä virallinen kellonaika. 6.57 tällä hetkellä. Joo, No nyt, kato, nyt se nousi 99 jo. Se nollataan mittari. Eli katsotaanpa vielä Nyt on nollattu. latauksesta ja sitten nollauksesta. Kyllä. Noin, nyt on kaikki Sitten nolla. kulutuslähdöstä. Kaikki nollaa. Lähdöstä vielä, kyllä. Ja sitten katsotaan matkamittari. Eli tuossa näkyy Siinä on matkamittari, niin ei voida huijata Niin, sitä. 3265,6. No niin. Ja sitten tämä nollataan. Mutta mä tuon painan vielä. Joo, sitten just Sitten tulee. niin tulee se oikea keskinopeus. Joo. Sitten vaan tästä kahdesti. Sieltä Eko- se eko. ekomoodi päälle. Mutta ei sillä varmaan käytännössä paljon, mutta Joo. pakkasilla ehkä vaikuttaa. Joo. 30 sekuntia. No niin, mä menen tohon. Ei muuta kuin hyvää matkaa Joo, sitten. kiitoksia. Me soitellaan tässä vähän live-lähetyksen Kyllä. välillä. Selvä. Taas tässä kohti nyt puhelu Sepolle ja katsotaan missä se mies menee ja mikä on tilanne tällä hetkellä. Miten siellä on matka Joo. edennyt? No Porvoon kohdalla satoi aika paljon, niin mä tulin nytten Lahden moottoritielle. Eli mä muutin suunnitelmaa, koska tie meni jo niin märäksi, niin mä oon tässä Konttigrillin tykön. Okei. 341 kilometriä on takana ja keskinopeus 116,3 ja keskikulutus 14,9. Eli aika lailla suunnitelmien mukaan menee sitten vissiin. Joo, ja kyllä sen huomaa, kun Lahdesta ajoo alaspäin, niin oli 14,3 tuossa Kehä kolmosella. Mutta tietenkin tuo sade vähän nosti, kyllä mä huomasin sen, että se nosti, mutta kyllä sillä on vaikutusta, että ajatko alaspäin vai miten. Niin, kyllä. Mutta hyvin on mennyt. Nyt on jonkun verran liikennettä, mutta tämä on aika hyvä, tämä todellinen 120. Joo. Aika hyvin menee nyt. Sanotaan, että tauko tulee oikeaan paikkaan, paitsi on vielä yli 2 tuntia. Ai biotauko Tämä on tarvitaan. pitkä tämä on pitkä pätkä tämä. Niin mä todennäköisesti teen sillä, että mä tuuliruusussa tankkaan nesteellä. Joo. Että mä nytten niin kauan nyt varmaan yli sen Vierumäen ja sitten tuun takaisin, että tuuliruusussa on ihan ok. Eli kun laitan naviin tuuliruususta eteenpäin, ei ole pakko heti laittaa, mutta sanotaan, että sitten kun itse arvelee, niin kääntyy rampista, että tuuliruusussa on se 5-10%. Mutta aika lähelle 600 menee, ehkä vähän jää alle. Okei. On aika hyvä itseajavuus päällä tämä, niin aivan sama kuin tässä istuu. Ei mulla mitään merkitystä tässä. Niin. Mä istun vaan ja autohan se menee. Että siinä mielessä, niin jos katsotaan, että 116,3 on nyt keskinopeus ja 14,9 kulutus, niin kyllä tämä auto osaa.
Niin, ettei tarvi kuskin olla mitenkään etevä, että auto osaa niin hyvin. Ei, koska kuski vaan vaihtaa kaistaa tarvittaessa. Joo. Ei tämä ole ja se on niin paljon raskaampaa, että jos ei olisi mikään avusti päällä ja mä joutuisin koko ajan kyttää, koska sähköauto niin herkästi nousee nopeus tai laskeekin. Joo. Se on niin vaikea ilman vakionopeussäädintä pitää se todellinen. Mihin aikaan sulla on se sitten se eka lataus? Se on vähän alle 2 tuntia, eli eka lataus on 12. epäilee, että niin 11.45-11.55. Soitellaan sitten latauksen Joo, jälkeen. eikä ole väliä. Mä pistän nyt tässä kohti. Mutta hyvin menee, ei ole mitään, istua vaan. No niin, hyvä. Morjens. Moro. Mikäs siellä on tilanne? Nyt on kello on nyt 4 iltapäivällä. Joo, niin on niin 1029 kilometriä on tullut ja keskinopeus 110,3 ja keskikulutus 14,6. No se on aika hyvä se kulutus kyllä. Siellä Sipoonlahden Nesteen siellä huili, niin mä menin, niin siellä oli yksi auto ja sitten mä huomasin, että niissä pöntöissä oli eri latausteho. Ennen sieltä sai tosi hyvin ja yksi oli huollossa ja sitten maksimilatausteko siinä missä mä olin niin 250 kilowattia. No sitten se tuli täyteen. Niin sitten tuli, että jaettu latausteho, niin se puotti 140, niin mä sitten lähti ajamaan, että se oli lyhyempi. Mä oon kerran ennen ladannut tuolla tai pari kertaa, niin siellä oli tosi tehokas, eli en tiedä, onko jotain häikkää ollut. Niin siis tänään sä latasit jo kerran siellä vai? Niin äsken, tai viimeksi latasin. Joo. Eli eka kerran siellä Mäntsälä Tuuliruusu ja sitten toisen kerran tuossa, onko se Sipoonlahden Nesteessä? Joo, okei. No nyt ymmärsin. Vaikuttaako tämä meidän vaihtoaikaa? Voisi olla, että yritetään, että ei ainakaan kovin aikaisin sulle, kun mulla on vielä liikaakin virtaa, että mä vähän olisin väsynyt. Okei, niin sun pitää olla vähän väsyneempi, vaikka auto kyllä tarvisi virtaa aikaisemmin. Niin, mutta mulla on sillä, että niin kuin ei olisi ajanut ollenkaan. Okei. Ja 1000 kilsaa takana, että niin sanotaan, että jos nyt menen tauolle, niin ei tule uni yhtään. Joo. Että mikä on semmoinen ihanen aika sulle, olisi tavallaan, tai semmoinen, että mulle olisi joku ehkä 11 tai joku 23, mutta en mä tiedä, onko se liian myöhäinen sulle, vai pitääkö olla ennemmin? No katsotaan, mä nukun just 2 tunnin päiväunet, että voisi se olla, että ei nukuta sitten vielä, mutta katsotaan. Tai jotakin, tai 10, tähän 10, niin voidaan tähän siihen 10 korville, ei se niin paljon. Kato, kun tämähän elää, koska nyt eihän näiltä voi etukäteen tietää. Nyt tuosta 10,4 on latausten kanssa keskinopeus. Se nousee varmaan tuohon ennen seuraavaa latausta joku 101, tai niin 111,5 ehkä. Että ihan hyvin. Paremmin mitä mä oletin, että kulutus on pienempi. Ajon keskinopeus on 117, eli siitä lähdöstä. Automittari näyttää 1037 kilometriä ja navi näyttää 1037,48. Okei. Tässä ei ole sitä kymmenyksiä, mutta mehän otettiin sun kameralla kuvaa tai videolla, että näkee kymmenyksetkin, mutta että justiin samaa luokkaa on tuo näyttää automittari, mitä se puhuu. No mutta otetaanko me sitten päivitys vaikka siinä 7 aikaa, että ollaan niinku puolesvälissä? Niin. Otetaan vaan niin. Niin, koska niin onkin 7 ollaan, niin silloin muuten voidaan jo vähän ennustaa. Silloin on hyvä ennustaa, kato, kun tulee 12 tuntia. Selvä. No mutta palataan sitten 7 aikoihin, siis kello 19 aikoihin, eli tässä on vielä muutama tunti sinne.
No niin, turvallista matkaa. Joo, Moi moi. kiitos. Moi. No niin, nyt tässä on vähän ilta vierähtänyt eteenpäin ja nyt on kello 7:07. Nyt ollaan täällä Heinolan City Marketilla, koska tuossa Vierumäellä oli niin paljon porukkaa. Mä kävin vähän skouttaamassa etukäteen, se oli ihan täynnä. Niin täällä ei ole ketään täällä Sittarin parkissa, niin ollaan nyt sitten täällä lataamassa. Miten sulla on mennyt ajot tähän mennessä? Ihan hyvin, että ei oikeastaan mitään. Yhdessä vaiheessa tuli tuo Porvoon jälkeen, niin tuli se liikennekyltti, että tulossa vastaan auto, vaara. Ja oli 60 rajoitus. Niin kuin joku leveä kuljetus. Ei, vaan tulossa joku erehtynyt väärälle kaistalle. Okei. No Niin. se oli aika paha. Niin siinä vähän, mutta se on ihan normaali. Ja sitten sato, olisiko puoli tuntia silloin, mutta nehän kuuluu. Se on harvinaista, että 24H, niin kaikki menisi täysin. Niin. Eikä se tarvikkaan mennä, koska silloin se ei ole normaalia. Niin. Mutta se edellinen lataus ei vissiin mennyt ihan nappiin. Joo, se silloin kun se latauskentän teho niin loppuu, niin tavallaan se vaan vaikuttaa, että se sitten niin jakkaa sitä tehua. Joo. Että. Vaihdetaan nyt avaamit, ettei unohdu. Mut nyt sä meet tonne bussiin sit pötköttelee Niin. ja mä lähden sitten ajamaan. Täytyy sanoa, että kyllä vähän jännittää, että mä nyt sössitte. Ei se rennosti vaan, ei se ole. Tämä ei ole kovin kuitenkaan elämää vakavempaa. Ei niin, mutta siinä menee äkkiä 20 tuntia hukkaan sit, jos sössii. Niin. Ei siinä rennon mieli ja 2 ylinopeuden laittaa mittariin, niin se on aika lailla sitten oikein. Ja vakkari antaa ajaa ja ajoavustimen, niin Joo. kattelee maisemia vaan. Nythän tää lataa aika hyvin. Nyt tää taitaa olla itse asiassa paras käydä tähän. Kyllä. Mutta ei täällä ole ketään muita, niin hyvähän se on täällä latailla. Täällä on nyt sitten varusteet jo valmiin. Kylmälaukku on tuolla, siellä on vähän evästä mulla ja tuolla on toi ajanottolaite. Nyt on 108,7 keskinopeus, mutta se vähän putoo koko ajan tietysti kun seistaa paikallaan. Mä käyn vielä viimeisen tyhjennyksen kohta ja sitten lähdetään ajamaan. No niin, täällä mennään nyt CLA:lla ja siinä oli vähän joku nosturiauto jäänyt motorin varteen. Nyt on laitettu nopeus tonne 102 ja näillä mennään nyt tonne, mä ajattelin ajaa tonne Koivukylään ja takaisin. Sitten katsotaan kuinka pitkälle vielä uskaltaa mennä uudestaan etelään. Toi näyttää 414 nyt rangeksi. Paljonkohan sinne oli sinne Koivukylään? No, ton verran on nyt 1545 kilsaa ajettu ja 107,1 on ollut keskinopeus koko matkalla. Siinä on siis pysähdykset mukana. Ja sitten tuossa näkyy toi todellinen nopeus 120. Ja ilmastointilaite on siis, jäähdytys on pois päältä, jäähdytystä ei käytetä, mutta puhallus on sitten melkein täysillä. Vähän saa olla kovemmaa. Mun täytyy sanoa, että on täällä pikkusen sellainen nihkeä fiilis täällä autossa. Täällä on aika kosteeta ja lämmintä. Itse en ehkä tällaisessa ainakaan kovin pitkään viittisi olla, mutta kyllä nyt täytyy yrittää, vaikka onkin vähän nihkeetä. Aika synkän näköistä pilveä tulee tuolta edespäin. En tiedä, onko vielä sadetta tulossa. Tiedän, vaikka tuli ukkosta. Mut joo, koetetaan nyt tässä viihtyä 3 tuntia ainakin. Katsotaan, mitä se alkaa maistua. Taas mennään Lahdessa. Nyt mennään pohjoiseen kohti Heinolaa. Ihan nättiä keliin, mutta nyt alkaa jo vähän hämärtää. Ehkä kameralle ei niin paljon näy toi hämäryys, mutta selvästi hämärtää. Mä en oikein ymmärrä, miten se Seppo ajaa niin taloudellisesti, kun mulla nyt tässä mun ajovuorolla keskikulutus on ollut 16. Ja mä ajan ihan samoilla asetuksilla kuin Seppokin. Silloin 14, alle 15. Tosin mulla oli kyllä vähän vesisadetta tossa välillä. Märkää asfalttia, että se varmaan vähän lisää, mutta kyllä vähän alkaa jo väsyttää, kun yleensä mä menen näihin aikoihin nukkuu, vaikka mä nukuinkin päiväunet, niin silti. Mutta tässä on nyt 200 kilsaa jäljellä, eikä sitä nyt ihan nolliin voi ajaa, että ehkä 150 kilsaa. Niin se on sellainen vähän reilu tunti, että varmaan tossa 12 ja 1 välillä sitten loppuu tää mun ajovuoro.
Ja sovittiin, että nyt seuraavaksi ladataan sitten Heinolan ABC:llä. Siellä on niin valtava latauskenttä ja paljon tyhjää ja sitten siellä on kuitenkin 12 asti vessa käytettävissä, niin no mä en nyt sitä pääse käyttämään sitten enää, mutta ihan hyvä. Ja sitten taas aukeaa 6. Mä en vielä tiedä, että jääkö mä nyt sitten yöksi bussiin odottaa vai ajaks mä vielä mökille. Täytyy katsoa vähän kuinka paljon väsyttää. Olisi se kätevä nukkuu bussissa, niin säästäisi tunnin ajelua. On tää kyllä aika puuduttavaa tää ajaa tätä samaa tietä. Vaikka nyt ajaisi sitten sinne Porvoon motarillekin, niin silti eihän tässä nyt hirveästi tähän maisemia ole, mutta eikä actionia. Toisaalta ihan hyväkin, ettei ole mitään actionia. Nyt on ajettu 1743 kilometriä ja keskinopeus on 108,2. En tiedä. Pitääkö ottaa yksi energiajuoma? Mulla on tuolla yksi varalta mukana, jos oikein paljon alkaa väsyttää. Sitten ei taas saa nukuttua, jos se vetäsee sen energiajuoman. Mä en oo tottunut noin koviin aineisiin. Kola on jo mulle ihan riittävän vahvaa. Ja aika paljon on tullut kärpästä tässä. Ihan mustana. Ei. ABC:llä. Täällä on mennyt paikat kiinni. Täällä ollaan nyt sitten lataamassa. Ja vaihdetaan kuskia. Nyt sitten taas Seppo jatkaa tästä. Täältä sammu valotkin täältä huoltoaseman pihasta. Jostain syystä ei nytkään tule taas ihan täysiä. Vielä nousee. Kohta ollaan 300. No ei nyt 2,5. Saitko se nukuttua nyt tossa yhtään? Sain, että aluksi oli vähän ylivirkeä, mutta kyllä hyvin herätit minut sillä, että olin unessa. Ja, Joo. Ihan hyvä oli tuo patja tuossa, kun sinulla on hyvä tuo auto, kyllä. Joo. Meinaan nyt mennä itse nukkuu sinne sitten. No mikä on nyt loppuyön taktiikka sitten? Ei perusajoa vaan, että nythän on liikenne vähempi. Yrittää vältellä sateita, jos niin pystyy. Nyt on täällä kuivaa, mutta... Joo, siellä oli niinku siitä Keravasta etelään oli sateista. Joo. Tai oikeastaan Mäntsälän eteläisestä liittymästä. Mitäs tää nyt latailee? Paljon sä meinaat nyt ottaa? Se on aika hyvin nyt tuleeko 2 yhtä, että Nyt alkoi laskea. ainakin 60 ajoaikaa tulee se 6 tuntia, niin tässä ajatellaan, että olisi 3 tunniksi ajoaika, eli 400 kilsaa kun olisi, niin sitten jäisi vähän. Eli katsotaan vähän tuostakin, että no ehkä 670 se voisi olla. Ihane olisi varmaan yhdellä. Yhdellä latauksella. Niin. Tää on vähän sieluelämää aina, että mistä se johtuu. Niin no, tuntuu olevan. Kohta se tapahtuu, eli tekniikan maailman Suomen ennätys menee historiaan 2458 kilometriä vuorokaudessa ja meillä on nyt 2458 kohtaan 2459 kilometriä ja siihen meni aikaa noin 22 tuntia 48 minuuttia. Entisen ennätyksen parantamisessa. Tunti enää jäljellä, eli nyt on tunti jäljellä ja jos olisi 117 keskinopeus, niin menisi 2600 kilometriä. Mutta nyt on kyllä vähän liikennettä, mutta katsotaan miten käy.
Tavoite kuitenkin täyttyy 17 kilometrin päästä tai 16. Hyvin nukutun yön yli, ei kun herättyäni täältä autosta. Ollaan täällä siis matkakeitaan pihassa. Niin soitetaan nyt Sepolle, että miten siellä on yö mennyt. Moro! Hyvää huomenta. Huomenta. Miten siellä on yö mennyt? Ihan ok. Kerran on käynyt lataamassa ja range näyttää 111 ja tarvis ajaa vielä 87 kilometriä. Tulisi 2600. Eli ennätys on jo rikottu, onko näin? Ennätys on rikottu ja tavoitekin. 2513 on nyt. Okei, eli se reitkoontuu nyt sitten aika reilusti. Paljon sä sanoit, että on 2600? 86 kilometriä ja aikaa on 45 minuuttia vähän vajaa. Et melkein voi onnistua. Voi, mutta sitten kato, kun rangi on 110 mutta aika hyvin se täsmää, että parikymmentä on hetkinen, kun 15 on nyt ero 85 ja 109, eli 14 kilsaa jäisi. Sehän riittää. Jäti jännitystä vielä, että tarvitaanko loppuun pikku hinaus vielä. Täällä sataa täällä Vierumäen. Nyt alkoi just sade aika rankka vielä. Tai nyt ehkä rankka, mutta ihan reipas kuitenkin. Niin. Sinne päin mä oon tulossa ja niin näkyykin, että pitää katsoa, että vaan pitää kuitenkin kahdesti kääntyä, että jos ei kävisi siellä Kouvolassa tai siinä Kouvolan risteyksessä asti, että voisi kääntyä ennemmin, kun täällä ei sada ainakaan täällä. Se voisi olla, että siellä kannattaa kääntyä sitten. No mut hei, ajelehan turvallisesti viimeiset kilometrit, niin me odotellaan täällä sitten Vierumäellä. Selvä. No niin, viimeinen käännös. Käännös menossa. Nyt kävi niin, että tämä onkin mennyt yön aikana huputettu tämä Nesteen asema. Voi olla, että tämä liittyy jotenkin siihen laajennukseen, että alkaisiko täällä rakennustyöt, mutta nyt ei saada maalia tänne Vierumäelle. Tai saadaan maali tänne, mutta sitten ei saada auto enää pois täältä. Täällä on yksi hidaslataustolppa tuolla. Ehkä me mennään sitten ottaa toi maalin tulo tonne Heinolan ABClle. No tähän oli nyt pikkusen yllättävä juttu, että oli yön aikana mennyt laturit kiinni, mutta ei se nyt tietysti mitään haittaa, koska ennätys on jo syntynyt ja ei toi Heinola nyt taida, no se on varmaan vähän ylempänä itse asiassa että se niinku korkeuskäyrillä, vai oisko? Että ei tässä nyt mitään suurta huijausta tuu tehtyä sitten ainakaan ton päätöspisteen vaihtumisen takia. Ei tää kuitenkaan kuin 15 kilometriä näin niinku pohjoissuuntaan tosta lähtöpisteestä. No nyt täällä on taas aika kuivat tiet. Tai ei niin paljon ainakaan vettä tiellä kuin tuossa Vierumäen kohdalla oli. No, mutta aikamoinen urakka oli kyllä Sepolla ajaa vielä aamuvuorokin ja hurjat lukemat sai tauluun. Että katsotaan mitkä hänen mietteet on sitten tuolla maalissa. Nythän täällä on ihan kuiva asfaltti. No ehkä noin 5 kilsaa on märkäämys. – 2594, onko se nyt virallinen lukema? Mikäs siellä on? 93. Niin. Ja sitten katsotaanpa kilometrit, oli se, tämä oli se, Joo, siitä näkee desimaalit. kyllä. Ja sitten kulutus on nollauksesta saamaan
15 taas. Sitten lähdöstä, eikö latauksesta, lähdöstä kasvi. Nämä kaksi on yhtä aikaa nollattu siellä. Joo. No niin, mitkä on nyt voittajafiilikset? No sanotaanko, että ihan ok, että kyllä siinä ajamista oli, mutta hyvin meni kaikki. Ja se on hyvä, että oli vaikeuksiakin, että satoi vettä, jaettiin lataustehot, niin on aina parannettavaa. Niin kyllä. Mutta nyt tuli siis ennätys, paljon se oli? 2590. 3,73. Ja meillä jäi vielä pari minuuttia, olisi jäänyt aikaa. Niin, Mutta ei ihan 2600 niin. mahiksi kyllä. Ja vanha ennätys rikkoutui reilulla 100 kilometriä. Suuret onnittelut. Se oli aika urakka kyllä teikäläiseltä vedellä se. Niin ja kiitoksia ja samoin itselle, että No, oli olit auttamassa, niin kyllä se. Mutta Seppo, täällä olisi vielä sulle pieni yllätys. Täällä olisi nimittäin sulle tällainen pieni pokaali. Kyllä, kiitoksia. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Tämä oli hieno suoritus. Ja meinaatko parantaa vielä? No sanotaan, että jos joku parantaa, niin kyllä Sitten se pitää, täytyy lähteä. niin kyllä sitä vastataan. No sitten, mitä sä että sanoisit, mitä olisi niinku parannettavaa? Miten voisi parantaa vielä suoritusta? No tavallaan, jos olisi se latauskentän teho sillä, että ei jakaisi niin paljon. Eli jos on 6 autoa ja sitten on 600 kilowattia se, Joo. niin silloin 100 per auto. Niin Joo. se on vähän tuurisa aina. Aivan. Iso kenttä ja tietenkin sitten aika. Aina se tulee vuorokaudessa se aika, että on Niin. muitakin, mutta se on se ehkä se tavallaan heikoin lenkki oli tällä reissulla. Joo. Sitten taas ilma, vaikka satoo välillä ja niin kuin sullakin oli yöllä sadekuuroja, niin se on hankala, että jos ajatellaan, että vuorokaudessa on minuutteja, niin 1200, onko 1500 minuuttia? Joo. Niin jos ajatellaan, että paljonko minuutissa ehtii tehdä virheitä, niin sulla on 1500 niitä minuutteja käytössä. Niin ei sitä voi tehdä sitä 1500 minuuttia, ettei joku menisi. Että se pitäisi olla tyhjät kentät ja kaikki, mutta meidän suoritus niin varmaan 9,5. Ei tosta paljon pysty parantamaan. Niin. Mulle tuli sellaiset mieleen parannus, että katsois ne käännöspaikat sillä, että siellä ei ole liikennevalo. Mä menin nyt sinne liikennevaloristeykseen, siinä oli vielä 2 valot. Siinä joutuu ottaa aika pitkää. Ja sitten toinen, että jos olisi aina siellä laturilla olisi joku vastaanottamassa, että katsoisit, että se laturi toimii ja sitten vaikka on vielä pistooli kädessä jo valmiina. Että Se Sipoossa, mikä se oli se Sipoonlahden Neste, niin sitäkään mä tiedän, että yksi oli rikki, niissä oli pienennetty tehoja. Elikkä mä kerran kävin lataan, niin tuli 340 kilowattia ja kaikki, niin nyt oli laitettu maksimi 250 ja sitten osassa oli vielä vähempi, kun mä kävelin niitä, että siellä voi olla jotakin häikkää. Niin tämä ei ole ehkä sillä paras mahdollinen kalenteriaika, kun tietysti kaikki on lomalla. Kyllä. On paljon liikkujia ja sitten toisaalta on vähän myös näitä huoltajia näille laitteille, että vähän kärsii siitä. Mutta sillä, että hyvä se on, ettei ihan kaikki on täydellistä, vaikka hyvin meni, niin. Se on kuitenkin tavallaan tietää, että voi vielä hienosäätää, jos tulee tarvetta. Kyllä. Niin. Hyttysiä sulle on ainakin tullut tänne, jos se veikkaisin, että täällä on kyllä ne 2600 hyttystä tässä auton keulassa. Kyllä se Ja kärpästä. Meinaatko mennä nyt nukkumaan? pitää ajaa vielä kotia ja Paljon sinne on matkaa? 2500 vai? eikö kotihan olisiko joku 100? No niin, tulee ihan hyvä. No, sanotaan, että jos mä menen kotiin, niin mä juon varmaan 3 tölkkiä olutta ja sitten ehkä nukun. No mut näihin kuviin ja tunnelmiin nyt sitten tämä Suomen ennätys päätetään ja siinä on nyt teille muille sitten mahdollisuus parantaa, koska ei tämä ollut vielä ihan täydellinen suoritus, että varmaan se 2600 kilometriä on helpostikin saavutettavissa. Vähän vielä optimoi. Mutta suuret onnittelut vielä Sepolle ja Mersu toimi hienosti, ei minkäänlaista hikottelua. Käy tilaamassa kanavaa ja käy tykkää videosta ja palataan seuraavalla. Pöi pöi!